Mm, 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 mm. Mm. Ootteko kotona? Voiko tulla kylään? Ei mieti tekemistä ja ei nukuta. Voinko tulla kylään nyt? On kampissa, tulisin metrolla ja bussilla. Joko voi tulla matkalla kotia? Saavuin tähän kentän penkeille. En viiti soittaa summeriin, jos Pekka nukkuu. Voinko tulla kylään nyt? Pääseekö kylään sitten? Voinko tulla kylään nyt? Ootteko koton? Voinko tulla kylään nyt? Onks Pekka ihan ok? Onks jäten lääkärikäyntejä edessä? Onko luvassa synttäri, pääsiäiskahveja? Onko luvassa kesärisse? Milloin lähtee varailut käyntiin? Jos herään tarpeeksi aikaisin huomenna, niin ajattelin käydä salilla. Ja sitten ois kiva tulla kylään. Mul pyörii vielä pyykkikone, sit kun valmis niin suihkuun. Pääseekö kylään sitten? Voiko tulla sitten suoraan VK:sta? Nyt metrossa. Nähdään sitten. Ootteko kotona? Voinko tulla kylään nyt? Nähdään sitten. Ootteko kotona? Nähdään sitten.